Moro! Mun nimi on Väinö Mäkelä ja tänään mä näytän mitä löytyy mun bagin sisältä. Aloitetaan puttiputtereista. Mulla on 2 puttiputteria aina bagissa. Toisella mä yleensä puttaan aina kympin sisältä ja toisella sitten kympin ulkopuolelta. Mä itse erotan ne, näissä on eri väriset stämpit, niin siitä erotan omat puttiputterini. Mulla on 3 erilaista heittoputteria bagissa. Ensimmäisenä vähän ylivakaampi 400 muovinen PA1. Kestää oikeastaan ihan minkä tahansa tuulen. Aina tulee vasemmalle loppuun kun mä heitän rystyheitolla. Ja en oikeastaan hirveästi kämmenellä tykkää vippailla tätä, mutta todella luotettava. Seuraavaksi sitten 200 muovinen PA3. Toisaalta nimeä siannahka. Todella suora, vaikka mä tätä hetken aikaa hakannut tää kiekkoa, mutta kuitenkin lentää aika suoraan eikä se hirveästi flippaile. Sitten viimeisenä 300 muovinen PA3 taas. Tätä mä oon ehtinyt kuluttaa jo jonkin aikaa. Tää alkaa olemaan aika alivakaa, että mä pystyn heittämään ihan vaan flättinä ja tää kippaa kuitenkin aika paljon oikealle sitten. Sitten multa löytyy yksi A-sarjan kiekko, 300 muovinen A2. Todella vakaa. Ei tästä tarvi hirveästi esittelyä sanoa. Ei oo mikään tuuli, mikä tähän pystyisi vaikuttamaan. Mulla on tällä hetkellä 5 midaria bagissa. Aloitetaan tosta vakaimmasta, eli mulla ylivakain midari on 750 muovinen M1. Todella vakaa, todella luotettava. Ei hirveästi nyt tullut lähiaikoina käytettyä, mutta sitten jos on vähän tuulisempaa keli, niin kyllä tää pääsee käyttöön. Sitten seuraavaksi M2, 400 muovinen. Tää ei ole niin vakaa kuin toi mun edellinen M1, mutta tää on sillattiin vakaa, että mä pystyn heittämään ihan niinku kovaa flättinä. Tää lentää vaan suoraan, ottaa ihan pienen feidin loppuun. Seuraavaksi 400 muovinen M3. Todella suora. Pystyn niinku heittämään tän ihan flättinä. Tää lentää koko matkan suoraan, eikä yhtään kippaile eikä feidalle mihinkään suuntaan. Seuraavaksi 400 muovinen M3, taas vaihteeksi. Ja tosiaan tää on vähän alivakaampi, mitä toi äskeinen M3. Mä pystyn tää heittämään flättinä. Tää lähtee kippaamaan oikealle päin rystyheitossa. Ja todella luotettava ollut pitkä aika. Tää on ollut varmaan pisimpää aikaa meikäläisen bagissa. Sitten 400G M4. Tää on aika alivakaa jo nykyään, että ihan sama niin kuin mihinkä kulmaan mä tää heitän, se aina lähtee lopussa kääntämään oikealle. Elikkä todella mukava kyllä, mä itse tykkään tätä heittää niinku kämmenneppiä, todella mukava tää reunus omalle sormelle tuohon kämmenneppiin ja kyllä tää rystylläkin tulee jonkun verran heitettyä. Sitten seuraavaksi fairway driverit. Mulla on 3 tällä hetkellä bagissa. Ensimmäisenä 400 muovinen F1. Aika vakaa vielä. Pystyy heittämään tää ihan niinku suoraan ja lopuksi aina kääntyy vasemmalle, feidaa vasemmalle. Seuraavaksi 400G muovinen F5. Todella suora. Ei oikeastaan mitään muuta tee kuin lennä suoraan. Sitten on 400 muovinen F7. Tää on oikeastaan pääsääntöisesti vaan meikäläisen rollerikiekkona, eli todella alivakaa. Ja tää on ehkä mun bagissa lyhyempiin rolleriheittoihin. Sitten seuraavaksi H-sarjan drivereita. Mulla on 2 niitä bagissa tällä hetkellä. Ensimmäisenä 750 muovinen H2. Tääkin on ollut mulla aika pitkään bagissa näköjään 2014 asti. Edelleen todella vakaa, todella luotettava. Ei ole lentorata mitenkään muuttunut sen aikaa, kun tää on ollut mulla bagissa. Todella luotettava vieläkin. Sitten 400G H3. Tätä en nyt käyttänyt ihan hirveän paljon, mutta tää on aika suora, vähän nopeampi kuin toi mun F5. Eli jos haluaa päästä vähän pidemmälle mitä tuolla F5:lla, niin sit mä yleensä käytän H3. Sitten seuraavaksi distance drivereihin. Mulla on tällä hetkellä 7 kappaletta bagissa.
Aloitetaan 400 muovista D2. Tää on tällä hetkellä mun alivakain kiekko bagissa. Eli todella paljon heitän tää sellaisia heittoja, mitkä pitää päästä oikealle tai sitten oikeasti todella pitkälle. Mutta ei oikeastaan hirveän paljon tuu käytettyä enemmän kämmenessä, kun ei oma kämmenpeli ole niin vahva, niin tällä mä saan vähän enemmän distansseja omaan kämmenheittoonkin. Sitten seuraavaksi 400 GD3. Tää on vähäsen himpun vakaampi mitä toi äskeinen D2. Ja tällä mä pääsen vielä pidemmälle mitä tuolla D2. Eli tää on oikeastaan mun luotettavimpia dissahead drivereita, kun oikeasti halutaan päästä pitkille etäisyyksille. Sitten mulla on 2 samanlaista kiekkoa bagissa. Mulla on 400 D2. Toinen näistä on vähän kulutetumpi, lentää vähän ehkä alivakaammin. Ja toinen on sitten ihan brännäri otettu justiinsa pakasta, niin tää on vielä paljon vakaampi. Just itse asiassa lisäsin ne pari viikkoa sitten bagiin. Todella hyvältä on kyllä tuntunut, että on kyllä tykästynyt tähän tiettyyn D2. Seuraavana mulla on 400 muovinen D1. Tää on ollut jo mulle hetken aikaa bagissa, eli tää on ehtinyt vähän jo kulua, mutta ei oikeastaan hirveästi sen lento-ominaisuuksiin vaikuttanut. Edelleen niin käytetään paljon tiiltä heitettäessä, eikä tää aina kuitenkin loppuun feidaa vasemmalle. Seuraavaksi 400 muovinen D1. Tää alkaa olemaan jo semmonen kiekko, että tätä mä en ihan hirveästi heitä, jos ei oikeasti tuule paljon. Tää alkaa olemaan sen verran vakaa, että hirveän monen radalla ei tule tätä käytettyä, mutta sitten jos tyyli tuulee aivan älyttömästi, niin sit tulee enemmän käytettyä. Seuraavaksi 400 muovinen D1. Tää on mun bagin vakain kiekko. Vielä vakaampi mitä tuo mun äskeinen D1. Ei oo mitään tuulta mihinkä tää ei pystyisi, eli tää ei vaan mihinkään tuulen hetkannut mitenkään. Eli tää on niin luotettava kiekko, että mä pystyn, tää on ihan sama mihinkä kulmaan mä heitän tätä, niin tää aina palaa vasemmalle loppujen lopuksi. Todella luotettava sen takia. Se olisi siinä sitten.